Joo, tervetuloa vaan kaikille. Mä näytän tämän videolla, että miten tämä Trojan botti toimii. Tää on siis Telegram-botti, jolla helppo treidaa noita memecoineja Solana Chainilla. Ja joo, eli te tarvitsette tosiaan Telegramiin ja sitten teidän pitää avata tää botti tonne Telegramiin, että voitte käyttää sen botin avaamiseen tuohon linkkiä tuolta mun descriptionista. Se on refu-linkki, sillä saa 10% alennusta kuluista. Tai sitten voitte käyttää QR-koodia, tai sitten voitte etsiä sen tuolta netistä itse. Mutta tässä se on nyt auki. Sitten kun tuosta painaa Start, niin se aukaisee teille tähän toin. Sitten siitä voi vaan painaa uudestaan Continue, että tuossa on jotain random tietoa. Ja nyt se näyttää teille noin secret keyt teidän Solana ja Ethereum walletteihin, niin ottakaa noin secret keyt jonnekin talteen ja älkää laittako niitä minnekään Discordin tekstikenttään tai muuta, että kirjoittakaa ne ihan paperille, niin ne pysyy hyvin turvassa. Joo, sit voitte painaa tuosta Start Trading, ja sit se avaa teille tän niinku aloitusnäytön tähän. Ja ennen kuin te pystytte alkaa ostaa mitään, niin teidän pitää aika siirtää tänne wallettiin Solanaa. Siitä kopioikaa toi tosta ylhäältä toi wallet address, ja sit lähettäkää siihen Solanaa. Ja lähettäkää eka pienempi summa ja testatkaa, että se tulee perille, et sit laittakaa vasta sen jälkeen sit isompi. Ja sit kun olette lähettänyt, niin muutaman sekunnin päästä ja pitäisi pystyä painamaan sitä refreshia, niin siellä pitäisi näkyä toi Solana, että mä nyt laitan tänne ton 0.1 niin tähän esimerkiksi. Ja ennen kuin lähdetään ostamaan mitään, niin käydään nämä asetukset nopeasti läpi, eli kattokaa, että teillä on MEV Protectionit päällä. Se ehkäisee sen, ettei sandwichata tuolla, kun te ostatte jotain. Tuolta pystyy alhaalta vaihtaa Advanced ja Simple modea. Mä itse pidän Advanced, että mä en oikein näe siinä mitään syytä pitää sitä Simple modea päällä. Eli mennään nyt takaisin tonne. Eli tässä on nämä gas fee-asetukset, että gas fee käytännössä mitä isommat ne on, niin sitä nopeammin teidän toi osto tai myynti menee läpi, mutta mä tykkään tosta fastista, että se on ollut mulle ihan tarpeeksi nopea. Toi turbo on melkein 2 kertaa kalliimpi, että se kyllä syö noita voittoja sit jonkin verran, jos varsinkin jos myy pienempiä summia niin kuin pikkuhiljaa, niin kyllä se syö niistä. Customista pystyy myös laittaa oman, jos haluaa laittaa pienemmän tai isomman, mitä toi turbo tai fast on. Tästä pystyy sitten muokkaamaan näitä pikaostoasetuksia. Mä yleensä pidän ne aika matalalla, koska mä en nyt ihan hirveän korkealla summilla ostele täällä näitä meemejä. Et ne voi siitä laittaa mihin haluaa, että jos pelaa korkeammilla, niin pitää korkeammilla. Sitten toi slippake pitää myös tosta vaihtaa, tai itse vaihan yleensä 30%, että toi 15 on aika matala näille meemeille, kun ne on sen verran volatiileja kumminkin. Mutta ihan oma maan mukaan. Ja jos ette siis tiedä mitä toi slippake tekee, niin jos teillä tavallaan osto vaikka 10 sentissä ja ennen kuin se teidän osto ehtisi mennä läpi, se hinta nousisi 13 senttiin, niin jos teillä slippake olisi 15%, niin se osto ei enää, tai se osto tavallaan hylättäisi, vaan nyt kun se on 30%, niin se vielä menisi läpi. Sitten jos se nousisi 14 senttiin, niin silloin se enää menisi mullakaan läpi. Samoin myynnissä, että jos sulla on trigger price 10 sentissä ja se tippuu 70, tai siis 7 senttiin, niin se myynti menee vielä läpi, mutta jos se tippuisi 6 senttiin, sit se enää menisi läpi. Ja tosiaan vaihdetaan takaisin tuohon Advanced Modeen, että tässä mitä Simple Mode meillä oli äsken päällä, tai tää Simple Mode, niin täällä nämä on niinku tossa kaikki näkyvillä heti, ja sitten täällä Advanced Modessa ne on vähän enemmän piilossa, kun täällä on muutenkin enemmän noita asetuksia. Mutta ne on kuitenkin samat, että tuosta toi Buy Settings niin näkyy täällä, että ne on samat mitä me vaihdettiin äsken ja sama tuolla Sell Settingeissa, että ne on samat mitkä me laitettiin. Nyt kun noi asetukset on katsottu, niin voidaan mennä katselemaan toi osto, eli voitte ostaa tosta painamalla ja sitten laittaa tuohon vaan jonkun kolikon contract addressin. Tai sitten voitte vaan kirjoittaa se tuohon viestikenttään, jos teillä ei ole mitään
mitään muuta komentoa siinä pohjalla. Et se avaa siihen tuon saman ostoruudun. Näin. Ja muistakaa jättää sinne taustalle myös vähän Solanaa, että teillä on varaa myös myydä ne gas feet vaatii jonkin verran. Ja tämähän ei sit kysele mitään, kun te ostatte tosta noita, eli paitsi tosta X-Sol-kohdasta, että siinä se kysyy sen määrän, mitä te haluatte ostaa, mutta siinä ei tosiaan ole mitään vahvistusta, mitä tarvitsee, kun klikkaatte noista. Ja nyt kun tää osto menee läpi, niin mä en sit tosiaan tehnyt tähän tokeniin minkäänlaista taustatutkimusta, että älkää ostako tätä. Mutta tosta Viev Tokensista pääsee eteenpäin ja sit se näyttää teille noita positiot ja jos te menette takas ja tonne takas Positions, niin siitä se avaa teille saman näkymän uudestaan. Ja toi Positions on myös näkyvillä tossa Simple Modissa. Näyttää tältä, että se on vähän eri paikassa, mutta siellä sekin on, että jos te nyt jää toi Simple Mode päälle, niin pääsette kumminkin käsiksi tonne tokeneihin. Ja sellaisen ominaisuuden mä voisin vielä näyttää tästä, että jos te klikkaatte tosta chartin kuvasta tuossa nimen vieressä, niin se avaa teille deck screenerin tonne. Seuraavaksi voitaisiin käydä toi myyminen läpi. Eli menkää takas tonne päänäyttöön. Ja sit sieltä Positions. Täältä pystyy myymään ja myös ostamaan. Ja sitten myös tuolta Sell-kohdasta pystyy myymään. Tää Sell-kohta on parempi, jos teillä on enemmän noita tokeneita, koska tää antaa paljon pidemmän listan niistä teidän omistuksista. Mutta käytännössä muuten sama. Mutta mä myyn tämän Positionsin kautta, koska meillä ei nyt ole tuolla enempää kuin tää yksi tokeni. Ja muistakaa sitten tässä, kun myytte noita, niin tää oletuksena luulee, että sä haluat prosentteina myydä. Niin jos te kirjoitatte pelkästään 0,05, niin se myy 5% siitä teidän osuudesta. Eli kirjoittakaa sinne taakse toi Sol, niin sitten se myy sen Solanan määrän, minkä te haluatte. Nyt kun tää myynti meni läpi, niin tossa näkyy noin jutut, ja jos se olisi epäonnistunut, niin siihen olisi tullut joku virhenäkymä. Mutta tosta Viev Tokensista pääsee takas tohon Positions näkymään, ja siinä nyt näkyy noin teidän kolikot, mitä teillä nyt ikinä on jäljellä. Et meillä nyt jäi vähän sen kolikkoa tuohon, että siinä näkyy voitto ja tappio ja myynnit ja ostot. Tämän videon viimeinen juttu, niin mä näytän vielä, miten te sit saatte otettua ulos nuo teidän Solanat täältä walletista tarvittaessa. Eli klikkaatte vaan tuosta Withdraw, sit valitsette Solana ja sit sen tokenin, mitä haluatte ulos. Mä nyt otan Solana. Sitten panatte Set Withdrawal Address ja kopioitte vaan tuohon sen osoitteen, mihin haluatte ottaa nuo rahat ulos. Ja tuosta voi sitten päättää, että paljon te otatte sitä ulos, että siitä voi laittaa Solanan määrän tai prosenttisumman. Mä nyt otan 100% tosta. Siitä vaan klikkaa Withdraw. Ja näin, nyt ne on mennyt mun toiselle tilille. Mutta tässä nyt oli tää tämän kertainen. Mä teen tästä todennäköisesti vielä myöhemmin ton ohjeet, miten noita copypaita ja autoselliä ja muita käytetään. Mutta mä jätän ne ensi videolle. Eli vielä semmonen vinkki, että jos te nyt on täällä rahaa täällä tuolla Telegramissa Trojan botilla, niin kannattaa laittaa Telegramista tää two-step authenticator päällä. Ja tuollahan on myös mahdollista tuohon Trojaniin siirtää oma wallet, mutta mä suosittelen, että te ette importtaa teidän omaa wallettia sinne, koska toi on kumminkin ulkoinen sovellus, missä te käytätte niin en suosittele. Mutta kiitos paljon kun katsoit. Mä toivon, että tästä videosta oli jollekin jotain hyötyä. Mä autan mielellään tuolla kommenteissa tai Telegramissa. Ensi kertaa.